Tervetuloa Verhomo Sorsalle. Mä oon Tuomo Sertti, toimitusjohtaja Verhomo Sorsalla. Verhomo Sorsa on vajaa 25 vuotta vanha yritys ja tässä näette paraikaa mitä meillä valmistuu meidän päätuotteena eli jatko-ohjaamo miehistökuljetusauto. Tämä kyseinen auto, mitä meidän asentaja Juhan tässä paraikaa asentaa, niin tulee matkailuautoksi. Eli tämä auto on M1 henkilöauto ja tarkoittaa sitä, että tämä kuorma-autopohjallinen auto muuttuu näillä meidän varustelulla niin, että se muuttuu matkailuautoksi, mikä tarkoittaa sitten sitä, että auto saa ajaa B-kortilla ja 100 nopeusrajoitus siinä. Tämä on erityisesti, kun ajatellaan nyt, tämä auto valmistuu Vehon esittelyautoksi tuonne motocrossin M-kisoihin Vantaalle. Ja halutaan olla mukana tässä tapahtumassa sen takia, että erityisen paljon näitä motocross-enduro-kavereita käyttää tämän tyylistä kalustoa. Heillä siellä on tarpeeksi kuljetustilaa ja siinä on myös sitten tähän jatko-ohjaamotilaan tulee sitten myös tarvittava määrä penkkejä. Eli tämä on siinä mielessä niin optimaalinen heidän käyttöä ajatellen. Tässä paraikaa itse asiassa tehdään vuoden ratkaisua ja auto on kauttaaltaan eristetty tämän lisäohjaamon kohdalta. Takaosa on vaneroitu ja saadaan sitten erilaisia varusteita tarpeen mukaan. Eli tässä meillä näkyy ihan perusvarustelu tässä meidän jatko-ohjaamon mallistosta. Auto kun tulee tänne sisään, niin sehän on kauttaaltaan peltipintaa. Tähän ollaan ensimmäisenä asennettu eristys. Se on allergiaystävällinen, paloystävällinen villa, joka tulee suoraan peltiin kiinni. Sen jälkeen ruvetaan sitten verhoilemaan peltipintoja piiloon. Eli sieltä tulee kauttaaltaan, sinne tulee huopaverhoilua ja sitten kotimaista kangasta. Ylös tulee noin kattoverhoilut, kaiuttimet ja siinä näkyy nyt kun tämä on vielä niin asennusvaiheessa, niin sinne noin sähköjohtoja on vedetty tonne noin. Tässä näin laki edellyttää tämän punkkapaikan, niin tämä on ratkaistu nyt näin, että se vie mahdollisimman vähän tilaa. Tähän tulee tukirakennetta vielä lisää ja kun ei ole käytössä, taittuu siististi seinää vasten näin. Ja penkit tulee sitten tähän näin. Eli tää on se, että vie mahdollisimman vähän tilaa ja on poissa silmistä sitten kun sitä ei tarvita. Tähän tulee vielä lisäksi sitten hylly tonne noin, vaahtosammutin sekä sitten lisäistuimet, jotka on näissä pitkittäiskiskoissa. Eli alumiinikiskot on tässä pitkittäin ja istuin loksautetaan vaan paikalleen sinne. Istuin on sitten helposti pois otettavissa, jos tarvitaan lisätilaa ja myös istuimet voidaan kääntää haluttaessa selkämenosuuntaan. Niitä saadaan tänne useampiakin. Tähän autoon tulee 3 kappaletta istuimia. Auto on tullut tänne ilman sivuikkunaa, eli tässä on meillä asennettu ikkuna. Näkyy nyt, eli tähän on sahattu aukko. Ikkuna lätkäytetään paikalleen ja pitää tukea erittäin tukevasti teipeillä, niin ei tule varmasti tippumaan ajon aikana sitten. Tähän on mahdollista laittaa ihan normaali ikkuna tai sitten eristeikkuna, eli niin sanottu lämpöeristelasi, joka sitten helpottaa sitä, että ei huuru niin pahasti kun autoa lämmitetään. Muuten sitä eristämistä se ei niinkään paljon sinä lisää sitten. Eli auton taka-alhassa meillä on nyt laitettu kotimaan 4mm polypropyleenipinnoitteinen vaneri. Tämä on erittäin hyväksi havaittu materiaali. Tässä on vielä lisävarusteena laitettu katovanerointi. Se on se hyvä, kun laittaa katovanerointia, että vesi ei kondensoidu tänne. Esimerkiksi tarvii jotain huoltohommia tehdä täällä, niin on mukavampaa, kun ei päälaki kastu. Sitten meillä on lattiassa 9 mm viira. Siellä on ne alkuperäiset sidontapisteet paikallaan. Pitkän tavaran luukku tuossa noin, mitoitettu niin, että sitten rakennuslevy voi työntää sitten läpi. Tähän on lisäksi laitettu nämä Groten LED-valot. Näitä saa halogeenivaloina tai sitten näin LED-valoina. Eli hyvin paljon tämä LED-teknologia on kehittynyt ja ollaan siirrytty käyttämään niitä. Nyt ei valitettavasti päästä demonstroimaan, kun autossa vielä sähköasennus kesken. Muuten tähän jää 2900 milliä säilytystilaa, eli tässä pitkässä sprinterin versiossa puhutaan, niin tämä on, että tänne mahtuu erittäin hyvin moottoripyörät ja monet lisäksi laittaa tänne huoltoautovarusten hyllykköjä. Niitä voidaan sijoitella ihan vapaasti tänne näin, niin tästä saadaan aika hyvä huoltotila. Mikä monet enduro-puolen kaverit, niin osa on halunnut vielä sitten, että joko koteloidaan webasto tonne eteen tai sitten asennetaan webasto tänne taakse, eli saadaan tää tila lämmitettyä sitten. Tämähän on nämä seinät on myös kauttaaltaan
eristetty tässä versiossa niin, että täällä on niinku peltipinnan ja tämän pinnan välissä on se paloturvallinen ja allergiaystävällinen villa. Saavutaan tämmönen miellyttävä työskentelyympäristö verrattuna siihen, että auto olisi ihan paljasta peltipintaa kauttaaltaan. Auto kun saapuu meille, tarvitaan noin 2 työviikkoa aikaa tämmöisen varustelun toteuttamiseen. Ei tähän lähtee ihan tyhjästä rakentumaan ja on hyvin käsityövaltainen tämä varusteluprosessi. Sitten jos tulee enemmän varusteita, niin vaaditaan pikkasen lisää aikaa, mutta tällä hetkellä meillä on viime vuonna oikeastaan valmistuu toista 100 autoa täältä linjalta, eli me tehdään näitä varusteluita meidän Helsingin pisteessä sekä tuolla Lahden toimipisteessä. Ja nyt uutena ollaan myös Lempäälässä pystytään toteuttamaan näitä varusteluita.